Huomenta YouTube. Lähdetään tekemään The Missing Link questline loppuun. Äsken koitin aloittaa sitä, mutta kaatu peli. Kokeillaan uudestaan. Tähän päästiin jatkaan, kun tehtiin tämä kiityitä päästehtävä loppuun. Niin siellä oli siellä viimeisessä huoneessa oli tämä uplink, mikä tarvittiin tämän tehtävän jatkamiseen. Katsotaan päästäänkö yhtään pidemmän. Äsken lähtiin tuosta juokseen, niin se meni... Pannaan teillekin näkyvää. Äsken lähtiin juokseen, niin se katkes peli. Jostain ihmeen syystä. Kone ei kaatunut, vaan peli vaan yhä meni. Ups, poikki. Ei ole kyllä ennen tehnyt noin, mutta katsotaas nyt, miten käy. Tuo tekis mieli kevää ottaa tuolta tuon. Näkyykö se, onko se kuin lähellä? Pitäis päästä ilmeisesti tästä alas. Hop. Pannaanpa tuo puku päälle. Uskaltaa hypätä. Siitä läheltä. Hop. Ja uudesta. Hop. Mitäs täällä näkyy? Ja hop! Nilika tuossa sulla vähän kovilla, mutta onneksi mulla on tää puku. Tossa menee tie, me päästään jatkaan sitten tuonne. Joo, hyvä. That's a plan. Voi Jeesus. Mikä se on? 50? Ei, ei. Mulla ei oo haulikko. Bye bye. Leave me be. Eikö he tullutkaan? Mahtavaa. Mitäs ukkoja siellä käveli? Mulla on näitä kyllä enemmän ja vähemmän. En tiedä mitä mä niillä teen. Jep jep. I'm not gonna help you now. Sorry.
Highway Megastop. Wait. Täällä mahtaa tulla. Nää niinkö hieman sekoittaa nää. Joo, kyllä tästä on mentävä läpi. Sille ei voi mitään. Minä menen vain läpi. Megastop. Me tullaan tutkimaan tää myöhemmin. Täällähän ei oo ketään. Miten tää on näin tyhjän? Ja sekin alko. Annetaan olla. Jatketaan matkaa. Muuten me ei ikinä päästä tuonne. Oikeaan tehtävään. Levelihän meillä on vasta 22. Vendiko? Pitäisikö katsoa, mitä sillä on syötävää? Mä ollaan ennenkin tapellut näitten. Nyt mä tiedän, miten näitä vastaan tapellaan. Freddy Fierce, House of Scares. Aha. Sekin käy vaan tutkii myöhemmin. Taas tuli uusi. Hieman on niinkö sumua. Mehän päästään tuosta oikas. Tiedä oliko hyvä idea, mutta kokeillaan.
Punainen metsä. Täällä on näitä valosäteitä aika paljon. Välillä tuntuu, ettei enää mitään. Miksihän tuokin tulee niinku automaattisesti? Siellä on joku. Overseer's log, Free State's bunker. Sam Blackwell and Raleigh Clay. Those damn traitors and their secessionists turn their backs on America to form their Free States. Concrete bunkers. You'd never get that past a Vault-Tec radiation proofing inspection, that's for sure. Sounds like they let go of their paranoia long enough to seek out help from the other survivors. Just have to hack this terminal, see what they left behind in there, and what they wanted to do. Wait. Yks. Se on A tai I. On A. Saved. Ei. Task. Ei. Rare. Half. Likeness 0. Race. Band 0. Link. 1. Quiz. Okei, mennään alas. Alaspäin. Greetings, stranger. Now don't panic. My name is Abby. I'm not your enemy and this isn't a trap. In fact, if you're hearing this, it means I'm not even alive. I was with a group called the Free States. We gave our lives trying to finish what we called the Scorch Detection System. Patoka. The system will let you know when the Scorched are coming and has the means to help deal with the Scorched. If you can help, I've created a set of recorded instructions to complete the system. First, you need to find the final communications uplink. And chances are high, it'll need repairs. We entrusted it to a guy named Madigan and told him to place it on the antenna at top of the world. Find the uplink. You can use my workbench here to repair it. Then, check in at the main SDS terminal to trigger my next recording. If you're still there, I really hope you're willing to help a dead girl out. If so, good luck. And if not, well, enjoy dealing with the Scorched. And if by some chance this is Madigan, your timing sucks. Yeah, it's not Madigan. Hyvä, se kattoo tuo ensin.
No. Mitä? Mitä ihmettä? Okei, tuota ei voi hävittää. Broken uplink. Missä on uplink? I don't see any. Sinne Bobby-pinnikin. Eihän mä oon jotenkin ehtinyt sitä hajottaa jo. Tuhuan sitä uplinkkiä. Onko tuo joku bugi? Bugi. Modify. Täällä ei näy mitään. Uplink. Mähän tein uuden. Voi et. Mähän mitään. Functioning and need upgraded parts. It looks like my fear of the Myers ecosystem wreaking havoc on them has come true. For these repairs, first you need to get to Raleigh Clay's bunker. He's got replacement motors for the fans we use to keep the detectors dry. Oh, and write this down. R plus P421. It's Raleigh's password, and you'll need it. If you didn't catch that or you want more info, you can always check my workstation terminal. It's all there. Good luck. Thank you.
Missä se on? Missähän mä oon? Ahaa. Okei, mä luulen, että meillä on hyvä aika lopettaa tähän. Hetkinen. Ei, siihen ei voi koskea. Jos me ei saa sitä tuosta. Ei. Mitäs tuosta? Fun Motors, Heating Coils. Pitäisikö tuo panna ylös johonkin toisen? R plus P 4 2 1. Jep, mut mennään näillä. Sekin on tyhjä. Tyhjä. Jep. Mikä sovi tää? Voi, siellä vois olla hyvä. Mut joo, jätetäs tähän ja jatketaan sitten seuraavalla osalla. Kiitos kaikille, jotka katseli. Jatketaan myöhemmin tästä. Moi.